No niin, nyt voi kuvata. Oh, there is perfume. Siinä on vihreä kameleontti, joka on ihan elävä. Siinäkin on kameleontti. Kilpikonnia This is fish. ja salaattia. Kilpikonnan poikasia. Stingray. Tuolla on vähän isompia kilpikonnia. On kärpänen tuolla. Tuolla on kaikista isommat kilpikonnat. Nää kaikki on eläviä. Kilpikonnan poikasia. Hei! Mitä noi on? Kertokaa. Mä en tiedä. Monemmat sanoo äsken noita sammakoita. Ei olla ihan varmaa mitä ne on. En tiedä, sä äsken sanoit, että sammakoita. Nyt voisi olla valoja. Okay. Allahu Akbar. Allahu Akbar. No niin, siinä mun vanhemmat syö iltapalaa. Sori vaan katsojat, kun tässä ei näy mitään, nyt on ilta. Siellä jotkut tyypit, jotkut muslimit huutaa minareeteista, rukoilee. Yhdestä minareetista se alkaa ja sitten toisessa se jatkuu. Ja toi itse asiassa vähän naurattaakin. Täällä Marokossa siis puhutaan arabiaa ja ranskaa. Kyllä täällä kaupungeissa englantiakin ymmärretään, mutta joo, Ranskan siirtomaa. Joo, Lähi-Itään täällä Marokossa. Kissa. Kissa. Joo. Muslimimaissa siis rukoillaan. No niin, tilaa kanava. Tykkää videosta, toi varmaan jatkuu ties kuin pitkään. Moi.